Tervetuloa kuuntelemaan Elämä, jota rakastat -podcastia. Mun nimi on Tiina Heikkilä. Mä oon mindset-, manifestointi- ja business-valmentaja. Ja tässä podcastissa mä jaan energiaa, inspiroivia ajatuksia ja konkreettisia neuvoja siihen, miten sä pääset eroon omista sisäisistä rajoitteista ja paikoillaan pitelevistä ajattelukaavoista ja onnistut luomaan sun elämästä jotain aivan huikeaa, käsittämättömän ihanaa ja ennennäkemättömän mahtavaa. Jos sua kiinnostaa manifestointi, menestyminen, oman näköisen elämän eläminen rohkeana, itsevarmana ja onnellisena ihmisenä, niin täällä mun seurassa sä oot oikeassa paikassa. Mä haluan, että sä toteutat kaikki sun unelmat. Hei, ihanaa päivää sinne, missä ikinä kuunteletkaan tätä tämänkertaista jaksoa. Nyt kun arki on pyörähtänyt aika monella käyntiin ihan konkreettisestikin harrastusten ja eskarien ja kaikkien kanssa myös täällä meillä, niin mä huomaan mun oman energian ja intoni ja innostuksen olevan aivan huippulukemissa tällä hetkellä. Mä toimin lomamoodissa vähän sillä hitaammalla ja nyt kun tulee tällaista toivottua aikataulutusta arkeen siinäkin muodossa, että kun kotoa muut on omissa aikataulutetuissa menoissaan, niin se tarkoittaa sitä, että mulla on jälleen ihan selkeä työaika käytettävissä. Virtaa siis piisaa tällä viikolla. Olen huomannut, että ideoita pulppuaa ja niitä on tulossa ilmoille tässä sitten ihan käytännössä tämän syksyn mittaan, mitä kaikkea mulla on täällä mielessä. Mä oon nyt kuitenkin saanut kuulla, että ihan kaikilla ei ole tällainen vaikutus elämässä tällä loman loppumisella ja työarjen paluulla. Mä sain viime viikolla postia Jukalta, terveisiä sinne, ja Jukka kysyi, että onko mulla vinkkejä siihen, että miten pitää energia hyvänä, kun työt alkoi loman jälkeen, että kun lomalla onnistuu hyvinkin pysymään hyvissä energioissa ja tuntuu, että on yhtä maailmankaikkeuden virran kanssa ja kaikki vaan soljuu, mutta sitten kun työt alkaa, niistä huomaa, että valuu äkkiä takaisin sinne vanhaan negatiivisuuteen, rajallisuuteen, itsensä rajoittamiseen, turhaan vatvomiseen ja ehkä murehtimiseen. Ja mä ajattelin nyt tässä tämänkertaisessa jaksossa vastata tähän kysymykseen ja jakaa sulle 3 asiaa tai ajatusta, johon mä oon päättänyt uskoa, jotka auttaa tässä tämän oman energian korjaamisessa tai säätämisessä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä vinkkaan nyt, että jos sulla on mielessä joku kysymys tai aihe, josta haluaisit kuulla Elämä, jota rakastat -podcastissa, niin laita mulle sähköpostia tiina@unelmavalmennus.fi ja saattaa olla, että tulevissa jaksoissa juuri sun kysymys saa sitten vastauksen ja kaikki pääsee hyötymään siitä vastauksesta. Ja myöskin, jos oot tykännyt näistä jaksoista, niin klikkaa sitä seuraa-nappia tai jos kuuntelet näitä YouTuben kautta, niin silloin tilaa nappia. Mutta nyt mennään tähän kysymykseen. Miten pysyä hyvissä energioissa riippumatta siitä, mitä ikävää, vaikeaa tai epämiellyttävää omassa elämässä tai oman itsen ympärillä tapahtuu? Toisin kuin ehkä moni uskoo, näin jos manifestoinnista puhutaan, niin sitä ei tarvi olla huikeissa sfääreissä, mahtavissa viboissa ja yltiöpositiivisena koko ajan, vuorokauden ympäri 24/7. Kun elämässä väistämättä tapahtuu yllättäviä asioita, eikä aina niin välttämättä mukavia juttuja, joita ei vaan pysty kontrolloimaan, niin sitä ei missään nimessä tarvi yrittää tukahduttaa tai olla jotenkin näkemättä tai kokematta niitä asioita, eikä tarvitse kiertää niitä kokemuksia vaan sen takia, että pysyisi siellä hyvissä energioissa. Ensinnäkin, mä en tiedä, ootko jo käynyt katsomassa Barbie-elokuvan. Jos et ole, niin voin sydämestäni suositella. Minusta se oli valloittava ja yllättävän syvältä sykähdyttävä elokuva. Mutta sellainen elämä, mitä Barbit elää Barbie-maailmassa tässä elokuvassa, niin siellähän on pelkästään ihania asioita. Jokainen päivä on paras päivä ikinä. Ja Barbit ei edes tunnista mitään ikävää tai pahaa tavallaan. Siellä ollaan hyvissä energioissa ja ihanissa viboissa joka päivä aamusta iltaan. Mutta se on Barbie-maailma. Ja sitten on tämä todellinen maailma, jossa asuu ja elää todellisia oikeita ihmisiä. Ja ihmisyyteen
ihmisenä olemisen kokemukseen kuuluu väistämättömänä osana tunteet, tunteminen ja erityisesti niiden tunteiden moninaisuus. Ei voi ajatella, että ihmisenä voisi kokea vaan sellaisia täydellisen onnellisia tunteita. Ja tämä on sellainen asia, mikä tulee mun mielestä jotenkin tosi kauniisti siinä elokuvassa myös esille. Ihmisyyteen ja ihmiselämään kuuluu erilaiset tunteet, toisiinsa sekoittuvat ja kietoutuvat tunteet. Ja yksi tärkeä asia, mä puhuin tunteista jo aikaisemminkin, mutta se on tärkeää ymmärtää, että jos alkaa tukahduttamaan mitä tahansa tunteita, niin niillä on taipumus ryöpsähtää esiin sitten joka tapauksessa, ennemmin tai myöhemmin. Ja tämä koskee surun tukahduttamista, häpeän tukahduttamista, vihan, aggression tukahduttamista, mutta myös vaikka ilon tukahduttamista. En tiedä, onko sulla tällaista kokemusta, mutta mä muistan elävästi aina koulussa. Aina kun olisi pitänyt olla hiljaa, niin sitten just sillä hetkellä hihitytti aivan hirveästi. Ja sitten kun piti yrittää pidätellä sitä, mikä ikinä nyt naurattikaan, yritti ajatella jotain muuta, mutta ei vaan voinut, kun repeili siellä pulpetissa. Niin se tunne ryöppys ulos entistä isommalla voimalla, mitä enemmän yritti sitä hihittelyä pidätellä. Niin ihan kaikki tunteet haluaa tällä tavalla päästä ulos. Ja jos keskittyy siihen, että yrittää piilottaa, painaa pois ja saada jotain vaikka nyt negatiivista tunnetta katoamaan, vain siksi, ettei se sotkisi mun energioita tai ryssisi mun manifestointia, niin valitettavasti silloin se nimenomaan ryssii ja tuhoaa sen aivan täydellisesti. Ensimmäinen ohje on siis hyväksyä kaikki tunteet ja ymmärtää se, että mitä kaikkia asioita me oikeastaan voidaan itse kontrolloida. Mehän voidaan vaikuttaa paljon asioihin, mutta me ei pystytä silti kontrolloimaan kaikkea, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Vaikka sairastumisia tai ihmissuhdesotkuja tai mitä tapahtuu omille läheisille vaikka. Mutta se, mihin me voidaan aina vaikuttaa ja mitä me voidaan aina kontrolloida, on se, miten me reagoidaan niihin tapahtumiin. Me voidaan valita, miten me reagoidaan, mitä me tunnetaan ja mitä me ajatellaan. Joten kun yleensä kaikissa tällaisissa tilanteissa me pystytään tietoisesti valitsemaan ja ajattelemaan ajatuksia, jotka synnyttää tiettyjä tunteita, jotka taas vaikuttaa siihen meidän omaan energiaan ja siihen, että miten me värähdellään. Mutta sitten tietysti, kun on tällaisia tilanteita, tapahtumia elämässä, jotka sotkee sitä omaa flowta ja hyviä fiiliksiä ja on vaikea ajatella niitä kaikkein ihanimpia ja valoisimpia ajatuksia siinä hetkessä, kun mieli vaan on niin maassa, niin silloin, jos ei muuhun pysty, niin mä sanoisin, että pyri ainakin ajattelemaan sen asian hyväksymistä. Sitä, että hyväksyt sen, että no nyt on näin ja tuntuu tältä. Mä en puhu nyt tyytymisestä, vaan siitä niin kuin sen hyväksymisestä, että nyt on näin ja tuntuu tältä. Ja myös niin kuin antautumista sille, että se nyt on näin. Sen sijaan, että väkipakolla yrittää jauhaa jotain positiivista lorua siihen päälle ja yrittää painaa sitä selkeästi raskasta tilannetta ja tunteita jonnekin pinnan alle. Ja siihen on myös helppo sitten, kun ensin lähtee siihen, että no mä sallin nyt itselleni tämän tässä hetkessä, niin alkaa jatkamaan sitä ajatuskulkua hellästi, pienin askelin kohti jonkinlaista kiitollisuutta, että joo, vaikka nyt on näin ja nyt on tällaista ja tää on ihan paskaa, miljoona asiaa on päin mitä nyt onkaan, niin silti mä olen elossa ja mulla on joitain ihmisiä mun elämässä. Tai mä pystyn kuitenkin kävelemään tai mä pystyn liikkumaan. Ja armollisesti, vaikka miten hitaasti, mutta joka tapauksessa, koska elämä jatkaa kulkua, vaikka me itse pysähdyttäisiin ja jäätäisiin vatvomaan jotain inhottavaa juttua, jäätäisiin niin kuin siihen ja vellottaisi sen asian kanssa viikkokausia, niin elämä menee silti eteenpäin. Ja mitä
taas mitä kauemmin jää vatvomaan jotain, että miten inhottavaa ja vaikeaa kaikki on, niin sitä inhottavampaa ja vaikeampaa elämää sitä luo samalla itsellensä, myös jatkossa. Vaikka ei pystyisi olemaan aina niin loistavissa vipoissa ja ihanissa sfääreissä, jotta lois jotain sellaista loistavan ihanaa elämää, niin ainakin sitä voi olla neutraali, hyväksyvä, armollinen ja rakentaa sieltä pikkuhiljaa sitä kiitollisuutta niin, että se pääsee jotenkin muuttumaan ja suuntautumaan toisella tavalla se energia. Mutta ei sen sellaisen kieltämisen, tukahduttamisen tai pakottamisen kautta, että nyt on pakko olla positiivinen, muuten kaikki menee ihan pilalle. Ei niin. Ja tämä on hyvä muistaa tämä oma vastuu siinä, että miten reagoi. Se voi olla aluksi vaikeaa, koska helpostihan me niin kuin ajatellaan, että esimerkiksi ihmissuhteissa, että ei mulla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin vaikka raivostua, kun tuo toinen ihminen on niin raivostuttava. Mutta ei se ole niin, kun mä voin oikeasti itse valita, miten mä reagoin. Raivostunko mä vai onko mä vaan, että voi. Se, että mä pystyn valitsemaan sen, miten mä reagoin ja myös haluan itse valita, miten mä reagoin. Koska mä tiedän, miten ne mun omat reaktiot vaikuttaa mun omaan energiaan ja siihen, mitä mä jatkossa vedän puoleeni. Ja nyt myös tämä kysymys tästä, että kun työt alkaa, niin sitä huomaa, että valuu takaisin sinne vanhaan negatiivisuuteen, niin mun mielestä se on loistava havainto. Koska se antaa arvokasta tietoa siitä, mitä mä haluan mun elämässä ja mitä mä haluaisin muuttaa. Ja jokainen, joka pystyy nyt samastumaan tähän esitettyyn kysymykseen, tilanteeseen, niin mä kehotan rohkeasti tutkiskelemaan niitä omia tunteita ja ajatuksia. Mikä siellä työssä on se, mikä vetää energioita alaspäin? Onko se ne ihmiset? Koska tällä on tosi iso vaikutus siihen omaan energiaan, että minkälaista väkeä on omassa elämässä siinä ympärillä. Vai onko ne työtehtävät? Vai paineet, vaatimukset, oman työn mielekkyys? Vai mikä? Vai onko vaan yksinkertaisesti kyse vaikka kiireestä? Siitä, ettei jää omaa tilaa keskittyä siihen omaan hyvään fiilikseen ja siitä niin kuin sen hoivaamiseen. Ja mitä sä voisit sille asialle tehdä, että se helpottaisi edes vähän sitä tämänhetkistä negatiivista tilannetta? Tämä kannattaa tavallaan hyödyntää ne tunteet, mitä sieltä nousee, koska ne kertoo aina jotain siitä, mistä sä haluaisit pyrkiä poispäin tai mitä kohti sä haluaisit päästä. Kaikissa tällaisissa tilanteissa, missä mä itse huomaan, että no nyt alkaa vähän menemään väärille raiteille, niin mä istun aivan rauhassa alas ja työstän ensinnäkin sitä, että mikä tässä nyt rassaa tässä asiassa. Miksi mä tunnen näin? Ja sitten mä annan niiden tunteiden tulla. Tunnen ne tunteet ihan rehellisesti. Sallin itseni vaikka itkeä tai maata hiljaa peiton alla tekemättä mitään tai vaikka huutaa. Mutta niin kuin päästään ne tunteet pihalle. Ja totta kai tällaisista murheen alhoista nouseminen on ensin hieman vaikeaa ja siihen, miten helpoksi se voi muuttua, niin se riippuu omista uskomuksista. Minkälaisia ajatuksia mun on helppoa ja luonnollista ajatella. Ja mä oon itse istuttanut alitajuntaani aikoja sitten muutaman uskomuksen, jotka on nyt niin vahvoja, että ei mulle tule mieleenkään enää ajatella, että mitä jos ei asiat selviäkään, tai mitä jos ei tämä koskaan muutu, tai mitä jos mä oon aivan tuhon oma ja tämä ei onnistukaan, tai mä en saakaan sitä, mitä mä haluaisin saada. Tämä on sellainen mindset, joka myös vastaa siitä, miten helppoa ja ihanaa elämä ensinnäkin on, ja myös siitä, että miten helppoa on tavallaan selvitä tilanteista, josta mä tiedän, että se vanha minä ei olisi selvinnyt ilman hirveitä ahdistuksia ja pitkällisiä pelkotiloja ja turhaa murehtimista. Mä haluan jakaa sulle nämä 3 ajatusta, johon mä oon
päättänyt uskoa, jotka auttaa oman energian korjaamisessa tai säätämisessä. Ensimmäinen niistä on, että asiat ei tapahdu mulle, vaan ne tapahtuu mun hyväksi. Et mä en ole missään kohtaa mitenkään elämän riepoteltavana ja tilanteiden riepoteltavana ja uhrina jotenkin, vaan mitä ikinä tapahtuu, niin tapahtuu siksi, että se on tärkeää ja välttämätöntä mun omassa kasvussa ja mun polulla kohti sitä mun unelmaa. Ja tämä ajatus on helpottanut varsinkin silloin ihan alussa muutama vuosi sitten, kun mä aloin kääntämään tätä päätäni tähän uuteen ajatteluun. Asiat tapahtuu mua varten ja mun hyväksi. Toinen ajatus on yksinkertaisesti se, että mä itse luon mun oman todellisuuteni. Ja se muistuttaa mua paitsi siitä vastuusta, joka mulla itsellä on omasta elämästäni, myös siitä voimasta, joka mulla on ja johon mä uskon ihan täysin. Ja kolmas ajatus on se, että paras on vielä edessäpäin, joka muistuttaa siitä, että ensinnäkin elämä tulee muuttumaan koko ajan paremmaksi ja paremmaksi, koska sitähän mä tietysti manifestoin. Sitähän todellisuutta mä oon luomassa. Ja tämä ajatus auttaa silloin, kun on vaikeaa, niin että muistaa, että no tämä tulee muuttumaan paremmaksi. Mutta kaikkein voimallisinta tämän lauseen ajatteleminen on silloin, kun asiat on aivan järjettömän loistavasti. Kun mä oon vaikka matkustanut jonnekin mun unelmoimaani paikkaan aivan ylitsevuotavan, loistavasti onnistuneen lanseerauksen jälkeen ja nautin siitä, että miten valtavan mahtavaa kaikki on, niin siinä kohtaa, kun muistaa, että niin, vaikka nyt on jo näin mahtavaa, niin edelleen paras on vielä edessäpäin. Se on vielä tulossa. Ja mitä mä aina sanon näistä tällaisista, niin siis kun me voidaan valita uskoa ihan mitä vaan. Sitä voi ajatella, että no joo, nämä mitä tässä nyt luettelin, niin eihän noin nyt ole totta. Ja se on ihan ok. Voi valita myös ajatella niin ja uskoa niin. Jokainen valitsee itse, mihin haluaa uskoa. Mutta mä oon valinnut uskoa näihin ja just siitä syystä ja sen takia mikään ei kauheasti niin kuin heilauta mua pois raiteilta enää. Mihin ikinä sä valitset uskoa, mitä sä valitset pitää totuutena, niin se on sun totuus. Ja kaikista asioista, mihin kukin uskoo, niin niistä tulee aina itseään toteuttavia ennustuksia. Voit ottaa nämä lauseet talteen sellaisenaan tai ottaa niistä inspiraatiota tai sitten ihan keksiä ihan täysin omat. Mutta muista se, että aina ne asiat, tarinat ja ajatukset, joita me kerrotaan itsellemme meidän pään sisällä, ne lauseet, mitä me pyöritetään ja toistetaan meidän pään sisällä, ne manifestoituu meidän todellisuuteen. Ihanaa viikon jatkoa sulle. Jos ajattelet, että jonkun sun kaverin tai äitin tai kenen vaan kannattaisi kuunnella just tämä jakso, niin jaa ihmeessä eteenpäin. Kuullaan taas ensi viikolla. Moikka!